Vastaavitse saattoi puhelin toimia. Toimii tuo vieläkin. Virkkua se. Niin, virkku, virkku. Tyyhaha, tyyhaha. Tyyhaha. Äpäuu. Äpäuu. Ei tarvi, saako taas polttaa? Ei saa. Voi vittu. Ei saa polttaa. Tilaa. Ottakaa. Mikä se twiit? Tuo kaaju, niin... Tuossa on kaaju hank... Kaalia. Tuo kaaju hankaa, niin... Puntsalle, niin... Penkkiä. Ei ne meille pärjää kunnon vittu, 110 kiloa. Ja syön hormoneja. Kylliksi. Kylläiseni on olo. Aattelinko se veivaa oikein tälleen näin? Kalju tälleen, vittu oikein kiiltää. Tälleen. Virittele itse. Kela, hei. Se on roolissaan. Örkele. Vittu kai miehä oikein, okay. Vittu ei pelaa toi järki. Ei ehkä. Vittu mitä hölmää. Hyvähän tuolla. Joku raja pitää ruveta. Vittu. Vittu, levähti. Kato! Terve! Terve! Mitä mies? No vittuksiin muutakin.